Hyvää iltaa, hyvät naiset ja herrat, ystävät ja viholliset. Minä olen Korppyry ja sinä et niin hyvässä kuppahassa. Ja. Aattelinpahan vaan tehdä tämmösen videon. Ilmoittaa, että mä nyt yritän tulla niinku tehdä oikein kunnon comebackin YouTubeen ja oikein motivaatiolla ja innolla ruveta taas tekemään paljon videoita. Ja mä olin jopa miettinyt jotain ihan niinku säännöllistä aikatauluakin jopa. Että mä yrittäisin ehdottomasti niinku parhaani mukaan niin saada tämmösen vähintään yhden vlogin ja yhden pelivideon viikossa. Eli se olisi yhteensä niinku 2 videoa viikossa vähintään, mihin mä pyrkisin. Ja näistä pelivideoista nyt todennäköisesti suurin osa tulisi olemaan niinku Minecraftia. Koska aika monet ihmiset on sitä niin paljon pyydellyt. Ja. Mitäs sitten? Niin, sit todennäköisesti jotain vähän League of Legendsiin liittyvääkin tulee jossain kohdi. Semmonen aika mielenkiintoinen projekti, mikä mulla tällä hetkellä on. En vielä sano mitään, mutta toivottavasti tuutte tykkäämään siitä. En tiedä, että tykkäättekö, mut siihen projektiin olisi ainakin tarkoitus panostaa aika paljon. Että toivottavasti siitä sitten jonkun sortista lopputulostakin tulee. Täällä ei ollut valkoista joulua, eikä valkoista uutta vuotta, eikä valkoista yhtään mitään täällä Naantalissa. Et lumeton talvi lukuun ottamatta sitä yhtä päivää, jolloin kyllä satolunta, mut se niinku suli saman tien, kun se tuli maahan. Että aika pimeä talvi on ollut Naantalissa. Onks jossain muualla ollut enemmän lunta? Kertokaa ihmeessä kommenteissa, jos on. Ja Niin. Korppyry is back. Ja hyvää uutta vuotta kaikille tietysti. Nyt on jo mitä tokapäivökö. Et vähän niinku myöhässä tulee, mutta parempi myöhään kuin ei milloinkaan vai? Joo. Mut tosiaan, mä en nyt enää tän enempää tuhlaa teidän elämänne kallisarvoisia sekunteja. Että morjens.